sellainen, mun on vaikea tehdä semmoisia isoja päätöksiä. Helpoin, niin kuin, okei, lopetaanko mä nyt duunia ja lähden huomen kävelee Suomen päästä päätyy. Se, no okei, se ei tullut ehkä sulle niin kuin heti saman tien siinä peräkkäin, mutta niin kuin, että tehdä tollainen iso päätös. Että ihan sama, vaikka mä suunnittelisin, että mä kävelen Suomen läpi päästä päähän. Joo. It takes a lot from a person, tiedätkö? Niin joo. Että nyt mä teen tuossa sen. Tuli mieleen itse asiassa semmoinen ajatus, mikä mulla oli siinä lääkiksestä lähtemisen kanssa. Et mä mietin, että jos mä en uskalla tässä kohtaa tehdä päätöksiä, semmoisia rohkeita päätöksiä, millä alkaa luoda omanlaista elämää, niin en mä tuu myöhemminkään. Et semmonen, se, että sä pääset elämään sun unelmias elämää, se vaatii aika hiton rohkeita päätöksiä, semmoisia, mitä muut ei ole kokeillut. Muut ei ehkä kokeillut, saattaa paheksua. Et ei semmoinen menestys ikinä ole helppoa. Ja menestyksessä mä nyt tarkoitan vaan, että susta tulee rikas ja bla bla bla. Menestyksessä mä nyt tarkoitan, että se on jokaiselle erilaista. Tai jokainen tulkitsee erilaista, että mikä on menestys. Mä tulkitsen silleen, että sä oot menestynyt, jos sä pääset elää semmoista elämää, kun sä haluut. Yeah. Että sä saat käyttää oman aikas just niin kuin sä haluut, niin silloin sä oot kyllä menestynyt. I think you nailed